vaihtaa puolta omassa päädyssään Pardaville. Siihen Stein ehtii myös kiekkoon. Iso laukoo. Ja aivan uskomaton maali! Oi! Missä tulee ja tykittää jalkojen välistä ihan ylämummoon. Loistava maali. Harjoiteltu veto oli kyllä. Ja mihin paikkaan? Ja missä tulee? Uudestaan! Ai. Kyllä on herkkua on. Missä ollaan tykki kunnossa? Ei helvetti. Nyt on niinku nyt. 2 laukautta ja suoraan maaliin. Maalien välissä ehkä 3 sekuntia väliä ja kyllä. 2-0 Slovakia johtaa. Porukkaa täällä reilu 100. Ihan kiitettävästi katsojia. Kuulijoita on 45. Kiitos kuuntelijoille. Tänäänkin melkein puolet on täällä kuuntelemassa. Slovakia vaihtaa virolaiset Zeltak Steninho, Kaspar Larsson. Ans vaihdettiin pois siinä 3. erään alkuun. Slovakialaiset Stein, MPD, Urkik ja Vasko. Stein voittaa aloituksen. Menettää Larssonille kuitenkin siinä. Larsson yrittää jotain, mutta se ei onnistu. Kaspar siellä laidassa on 3 slovakialaista edessä, eikä minkäänlaisia mahdollisuuksia. Urkik yrittää laittaa itselleen, mutta menee liian pitkäksi. Urkik karvaa, tulee, laukoo ja tekee maalin! Oi! 22 kyllä. Sekuntia kerkee vanheta tämä jatkoaika. Viron huono puolustuspeli. Sanoin, että alimpana tuo pelaaminen varmaan. Ja Slovakia tästä meneekin finaaliin. Max Mark ja Elovena vie kuitenkin aloituksen. Kaarto, Elovena. Kyllä tämä kenttä on aika hyvin pelannut vielä. Elovena kuitenkin sortunut kikkailemaan. Pitää kuitenkin kiekko hallussa onneksi. Ja Meo on välissä ja Mrakov. Ja kyllä Hollannin puolustus hoitaa tilanteen. Nyt on piristystä sitten selvästi Hollannin pelissä. Oi Mrakov iskee maalin! Kyllä hyvä Hollanti, hyvä Mrakov. Toistava maali. Reimanille passi ja Hollanti 1-4. Katsomo hullaantuu. Meininki nousee korkeammalle. Tää oli kyllä hieno maali kyllä. Siinä oli menoa ja meininkiä. Tätä pitää kyllä löytyä lisää näitä pienemmiltä tiimeiltä. Tätä pitää löytyä vaan. Kaarto. Ja nyt näytetään sitten Suomen 3. kentällä, että miten Hollanti pystyy tulemaan parhaimmillaan. Elikkä siis Homi saa kiekon. Kaarto. Nyt pitää taas sitten rakentaa uusia tilanteita. Ja Elovena, mutta päin maalivahtia. Oma veikkaus meni ainakin päin honkia. Ja Malavi väittää, että muka oli veikannut 5-1, mutta tuota kyllä en usko. Mrakov päin maalivahtia. Ei uppoa. Nyrpa. Ja ei mene tuo syöttö perille Max Mark. Nyt sinne Reimanille maalille. Kiekko Reimania vetää ja oi Reimania 2-4 ja Max Mark syöttäjänä. Oi Hollanti tulee. Suomen pakista vähän jäätyy. Hollanti nousee? Tämä 3. kenttä voisi mennä kyllä jonnekin Saharaan tai jonnekin. Ja katsomossakin ollaan aika pettyneitä kyllä tähän Suomen 3. kenttään. Ei ole tämä 3. kenttä nyt sitten ottanut kunnolla näitä aseitaan käyttöön, taitoja käyttöön. Siis Homi yrittää kuitenkin vielä tulla läpi, mutta ei. Ja Mrakov pääsee nyt sitten puolittain läpi. Nyrpa on perässä ja Mrakov vetää ja ei tule maalia enää. Ja ottaako penaltin kukaan? Onko se Elovena? No helvetti soikoon. Kyllä. No helvetti soikoon. Boksiin vaan Elovena, sinne se kuuluukin. Jäähy pörssin ykkösmies. Kyllä tästä täytyy kuitenkin kunniaa antaa Elovenalle. Tämmönen liideri jäähyjen osalta